så skulle man också få ta med sig egna stenar och han skulle titta på dem. Tyvärr så fick han förhinder och vi har inte, kunde inte komma. Men istället så har Kukka-Maria Kallio lovat att framföra en dikt som han har skrivit och också läsa upp en förkortning av hans föredrag. Valitettavasti kivitohtori Martti Lehtinen ei päässyt tulemaan tänne niin kuin oli tarkoitus. Hän olisi pitänyt esitelmän ja katsonut kiviä, jotka te olisitte voineet ottaa mukaan määritettäväksi. Hän kirjoitti kuitenkin lyhennelmän esitelmästään ja on myös kirjoittanut runon. Kukka-Maria Kallio esittää nämä. Ole hyvä. Kiitos. Ja nyt saadaan sitten tutustua kiveen ja aikaan. Kivi ja aika kirjoittanut Martti Lehtinen. Kiveen liittyy kahdenlaista aikaa, suhteellista ja absoluuttista aikaa. Kivi muistaa syntynsä, ikänsä ja kokemansa kovat vaiheet. Ne on luettavissa kiven mineraalikoostumuksesta, raekoosta ja rakenteesta, mutta vaatii opiskelemista ja harjoittelua, että kiveä oppii ja osaa lukea. Suhteellinen ikä näkyy kivien leikkaussuhteista ja rakenteesta. Mutkitteleva vaalea graniittinen juoni harmaassa niin sanotussa Vaasan graniitissa on varmaan nuorempi kuin Vaasan graniitti. Ja ympäröivää kallioperää jyrkästi leikkaavat Petolahden musta diapaasijuoni ja Siipyyn pieni rapakivigraniitti esiintymä ovat selvästi nuorempia kuin ympäröivä peruskallio. Mutta kuinka paljon nuorempia ja miten se mitataan? Kiven absoluuttinen ikä saadaan sen sisältämien radioaktiivisten alkuaineiden avulla. Suomessa on tavallisesti käytetty uraani-lyijymenetelmää, joka sopii hyvin vanhojen kivien iän määritykseen. Suomen vanhin kivi on löytynyt Pudasjärveltä. Se on vaalea, kneissimäinen kivi, ikä 3500 miljoonaa vuotta. Kivi on Fennoskandian vanhin, mutta Euroopan vanhimpia kiviä lienevät Ukrainan noin 3600 miljoonaa vuotta vanhat kneissit. Hyvin vanhoja kiviä, jopa yli 4000 miljoonaa vuotta vanhoja, on löydetty muun muassa Kanadasta ja Australiasta. Arviot aurinkokunnan iästä perustuvat meteoriiteista saatuihin ikiin, joista vanhin on 4565 miljoonaa vuotta, noin miljoonan vuoden tarkkuudella. Vaasan graniitin ikä on noin 1880 miljoonaa vuotta. Lounais- ja Länsi-Suomen rapakivigraniitit, muun muassa Siipyy ja Böle Närpiössä, noin 1570, ja Vaasan seudun muun muassa Saaristo ja Petolahti diapaasit ovat noin 1270 miljoonaa vuotta vanhoja. Suomen ehkä nuorin kivi on Lappajärven kärnäiitti, jonka ikä on vain 75 miljoonaa vuotta plus miinus 2 miljoonaa vuotta. Ja Martti Lehtisen mukaan asiat voi geologi kertoa vähän runollisemmassakin muodossa, kuten seuraavasta runosta ilmenee. Runon nimi on Kivi ja aika. Kivi. Kosketeltava, kova ja kestävä. Aika. Aukoton, abstrakti, ohitsemme ja lävitsemme kiitevä virta. Ja kuitenkin kivi on kuin kiinteän hahmon saanut aika. Tai oikeastaan kivi on suurempi kuin aika. Kivessä on pituus, leveys, korkeus ja paino sekä paikka ja aika. Ja näin ollen ilman ajan tajua emme voi ymmärtää kiven olemusta, sen sisintä. Kivi on ikuinen, tai melkein.
Se syntyi eilen tai 4000 miljoonaa vuotta sitten. Syntyi ja kukoisti, mutta osa siitä mureni hiekaksi ja kerrostui. Se muuntui ja muuntui vuorionon muodostuksessa, uudesti syntyi metamorfoosissa. Kiven kierto, aineen kierto jatkuu. Kivi kuluu, aika kuluu. Eikä mitään ole niin paljon kuin aikaa, kiven